Minkälaista otsalamppua suunnistaja käyttää? Pikkusen isompaa, ehkä vähän tehokkaampaa. Kauanko siinä akut kestää? No ei ne kestä pitkään, kyllä ne kestää vaan joku 2-4 tuntia. Että... Sillä mä suosittelisin sitä, että sulla on joku pieni LED-lamppu, jolla sä tulet toimeen kaikkina muina aikoina ja sitten sä käytät sitä lamppua vaan pikataipaleilla, jos siellä kilpailussa vastaan tulee pimeässä. Suunnistusvälineisiin kuuluu tietysti kartta ja se kannattaa suojata kunnolla. A3-kokoinen suojus, vaikka kartat olisi pienempiäkin, niin suojaa tehokkaasti. Joo. Ja kompassi tarvitaan. Sä et varmaan tämmöistä kompassia normaalisti käytä. No en kyllä käytä. Mikäs tämä nyt on? Tämä on peilikompassi, eli tällä voi tähystää suuntia jonkun verran tarkemmin kuin tavallisella kompassilla. Sä kierrät tätä neularasiaa, niin tasan tarkkaan tähtää tuosta hahlosta. Ja kun sä kierrät neularasiaa, niin se näkyy tuolla peilissä ja se suunta on mahdollisimman tarkka. Okay. Sen jälkeen sä siirrät sen suunnan kartalle, jos on senlaisesta tehtävästä kysymys, tai jos otat kartalta suunnan, niin siirrät sen sitten maastoon. Ja muista tehdä kokonaiskorjaus oikein. Selvä. Suunnistukseen liittyy vielä korttikotelo. Järjestäjähän antaa kilpailukortin ja se voi olla vedenkestävällä materiaalilla, jolloin koteloa ei tarvita ja saattaapa joku järjestäjä antaa kotelonkin, jos ei ole niin asianlaita.